No hei, tervetuloa tänne Lavasten varastoportaalille. Tulkaa sisään vaan tänne näin. Wow, mikä paikka! Siis tässähän ihan ekana, kattokaa tätä pömpeliä. Se on ensimmäinen asia, minkä näet, kun astut tänne näin. Paitsi et sitäkin ennen sä näet mut. Ja minähän nytten olen täällä portaalilla ylin tekoäly, kissanpentu, prinsessa, glitter, yksisarvis, kyborgi. Terve. Ja tää hieno pömpeli tässä näin, niin tämähän on ihan vuokrattavissa myös täältä näin. Täällä on kaiken maailman nippeliä ja nappeliä joka puolella ja se menee helposti kasaan kuljetusta varten. Ja sen sisällä on aggregaatti, joka toimii bensalla. Sekin on oikein hieno. Hei, mennään nyt tonne vähän peremmälle taas, koska täällä vasta sitä tavaraa riittääkin. Tervetuloa tänne! Minun nimeni on tämän portaalin arkkimaagi Judelius 13. Täällä meillä on täällä sivuhuoneessa ensimmäisenä tämmöisiä laitoshaalareita. Niitä on 80 kappaletta, paljon erilaisia ja eri kokoisia. Varmasti jokaiselle löytyy jotain hyvää. Tuolla ylhäällä on tämmöisiä neuvostoliittolaisia talviasuja, tälleen helteille erittäin mukavia pukea päälle. Sitten täällä on tämmöisiä erilaisia laitteita ja sairaalan varusteita. Jotkut piippaa, joissa on ääniä. Sitten meillä on täällä meidän valo-osasto ja elektroniikka-osasto. Täältä löytyy sekä tämmöisiä ihan sähköllä toimivia, sitten on patterilla toimivia. Savukone on erittäin hyvä ja siinä on äänet ja valot ja kaikki. Ja sitten on erilaista elektroniikkaröhnää, jota sitten voi missä tahansa sitten käyttää hyödyksi. No sitten täällä toisella puolella on meidän erilaista labrakamaa. Täällä on hyvin paljon, saadaan vaikka kuinka iso laboratorio tästä tehtyä. Myös täällä on sitten erilaisia, jos tarvitsee jotain lääkintäjuttuja, niin kuin minullakin täällä on näytteenottoon tarvittavia asioita tai lääkkeitä. Sen lisäksi meillä on myös erilaisia vaatteita, mitä nyt sitten sattuu tarvitsemaan lääkäripuolella, niin täältä kyllä löytyy. No terve taas. Tässä hei Hubert, yksi meidän varastoapulaisista. Hän on nyt vähän kiireinen tässä puhelimessa, niin ei häiritä enempää. Hänellä on myös tässä tämmöinen tosi nätti pyörätuoli ja sen myös pystyy täältä vuokraamaan. Mutta tässähän vasta onkin hieno juttu, nimittäin meidän maskeerauspakki. Siihen on kohta tulossa vähän uudistusta, koska se on nyt ollut yli vuoden, kohta parisen vuotta käyttämättömänä tässä näin joidenkin syiden vuoksi. Mutta katsotaan vähän, että minkä tyyppistä tavaraa täältä löytyy. Meillähän on täällä siveltimiä monenlaisia. Sitten löytyy vesiliukoisia maaleja kasvojen maalailuun. Täällä on öljyliukoisia. Sitten on yksi seikkaileva liima, jonka pitäisi olla täällä muiden liimakavereidensa luona. Löytyy liimoja ja latekseja. Löytyy tämmöisiä hammaslakkoja eri väriä, tatuointimustetta. Hopeista tällaista kaunista maaliasiaa, kiinnityspuuteria, erilaisia verituotteita, erilaisia hiustuotteita, on kampaa ja pinniä ja kumilenksua, hiuskiinnettä, tällaisia vappuvärejä sun muuta. Ja sitten haltijakorvia löytyy iso kasa, jos tarvitsee yhtäkkiä haltioita kovin paljon, useampi peili. Sitten puhdistustuotteita, siveltimien puhdistustuotteita. Tämä on oikein kattava pakki ja hankimme tänne yleensä sitten lisää tavaraa toiveiden mukaan, joten toiveita saa toki heittää tänne suuntaan. Ai tervehdys, pääsitte sieltä toisesta huoneesta pois. Tässä on meillä tämmöinen, missä juuri istuin, on ihan oikea hauta-arkku. Erittäin hyvä ja erittäin mukava. Kannattaa kokeilla. Siellä on myös kaikki meidän viltit. Tällä hetkellä se toimii sohvana. Ja niitä voi sitten myös vuokrata meiltä täältä. Tässä on tämmöinen hyvä sohvapöytä, jossa on myös sitten kaikenlaista, saa kaikkia aarteita sinne sisälle. Sen lisäksi meillä on tässä arkun ympärillä tämmöisiä hienoja mustia tuoleja. Nämä on tosi hyviä ja tosi rentoja ja näitä voi sitten tässä ihan voi lötkötellä kuinka pitkällä haluaa ja nämä on erittäin hyviä. Mutta mennään nyt tänne minun omaan valtakuntaan, tänne verhojen taakse. Ja täällä verhojen takana
on erityisesti täällä kulmassa. Täällä on erilaisia viittoja, niin kuin magiaviittoja velhoille, noidille, arkkimaageillekin. On mustia, on erilaisia, eri värisiä, on elitisteille ja on myös sitten vähän köyhillekin. Erilaisia hattuja löytyy, kauhutavaraa, esimerkiksi Halloweenina kannattaa ajoissa lähteä tilaamaan tai vuokraamaan. Täältä löytyy kaikenlaisia kalloja, irtokäsiä ja muita juttuja. Sitten täällä on kypäriä, naamioita, kaikenlaisia irtomahoja, jos tarvitsee. Sitten täältä alhaalta löytyy velhotavaraa. Nämä on erittäin suosittuja meillä, erilaisia puteleita ja kirjoja ja kaikkia hyviä laatikoita. Siinä vieressä on sitten shamaanilaatikko, eli jos on tämmöistä shamanismi-juttua suomalaista tai muun maalasta, niin täältä sitten löytyy hyvin erilaisia juttuja. Sitten siellä on vielä yksi velho. Velhokamaa on paljon ja sieltä löytyy sitten noidan kattilaa ja kaikenlaisia velhojuttuja. Meillä on myös turkiksia, jos tarvitsee vaikka tuohon tuolin nojalle, niin turkiksia löytyy iso laatikko. Sitten on erilaisia keskiaikavaatteita, on liivejä ja sitten on essuja, myssyjä. Sitten täällä on erilaisia tapardeja, jos on keskiaika ritareita. Täällä on sitten alkemiaputeleita, enemmän keramiikka- ja lasiputeleita, jos tarvitsee taikajuomia tehdä. Heippa taas! Kuulkaas, nyt esitellään teille tämä portaalin vaateosasto. Meiltä saa tosi paljon erilaisia vaatteita eri genreihin sopivasti. Näillä vaatetat joko itsesi johonkin larppiin tai ison lauman NPC:itä. Meiltä on myös lainattu esimerkiksi elokuviin ja hääjuhliin vaatteita. Ja täältähän nyt sitten löytyy esimerkiksi keskiaikavaatteita. Täältä löytyy kivoja tämmöisiä hameita ja löytyy monenlaisia paitoja. Kauden muotia jossain päin galaksia varmasti. Ja sitten löytyy vähän jännempää settiä. Edelleen jännää. Ja sitten vaikka tämmönen tosi kiva turkisliivi. Näitäkin on useampi. Tästä saat vaikka koko faktiolle larpissa kuule tosi hyvät turkisasiat. Täältä päin löytyy sitten taas enemmän tämmöstä prinsessamekkoa. Löytyy tämmönen hyvä vannehame. Ai juku, mitkä röyhelöt, ihanat. Ja sitten löytyy tämmösiä tosi kivoja ja lämpimiä sarkatakkeja. Täällä on iso kasa ihan tavallisia valkoisia kauluspaitoja. Toimistolarppi, kuulostaisiko kivalta. Sitten mennään taas tänne jännäosastolle. Aika skifi tämmönen hopeinen kaunis paitajuttu. Löytyy lisää hametta. Löytyy jännittäviä avaruusoliopukuja. Ja vaikka häämekko, jos sattuu olemaan menossa naimisiin ja puuttuu vielä vaatteet. Tässä onkin mielenkiintoinen juttu täällä portaalissa, nimittäin valopöytä. Sitä voi käyttää siis ehkä ihan valopöytänä, mutta tämä on pimeissä tiloissa etenkin ihan mainio proppi. Tämä kyllä painaa tosi paljon ja tämä ei mene mihinkään kokoon. Pitää pakettiautolla tulla, jotta pääsee tämän kanssa sitten reissuun. Mennään tänne toiseen nurkkaan. Täällä löytyy kaikenlaista. Täällä on tämmönen kangasosasto. Ensimmäiseksi mä esittelen täältä. Täällä on zombivaatteita, jos tekee zombilarpin, niin siellä on kaikenlaista revittyjä, vähän verisiä. Toki postaponkin menee ihan hyvin. Nave- ja verkkokangasta, jos tarvii. Sitä oli myös tuolla toisessa huoneessa. Tämmösiä mustanharmaita kankaita. Näillä pystyy peittämään ikkunat. Ne on tosi paksuja. Ja niitä on tosi paljon. Sen lisäksi meillä on ihan beisvaate, eli ihan perusmustia, jos tarvitsee johonkin alle tai tarvii olla tosi piilossa, niin perusmustia vaatteita ja huiveja. Sen lisäksi täältä löytyy peruukit, vyöt, lasit, kaikenlaisia härpäkkeitä. Täällä on muun muassa aurinkolaisia, erikoisia laseja, paljon erilaisia. Sitten meillä on kaksi postapo-kangasjuttuja. Täältä löytyy ihan kankaita, eli vähän likaisia pöytäliinoja tai muita vastaavia. Täältä löytyy sitten lisää erityisesti postapo-vaatteita, jos tarvitsee NPC:ille vaikka Fallout Finlandiin.
Sitten tässä osiossa on meidän kaikki kankaat. Tuolta löytyy mustat kankaat, erityisesti siellä on eri kokoisia, on paksuja ja sitten on ohkaisia. Niitä löytyy kolme erilaista isoa juttua. Tässä on vihreät, keltaiset ja ruskeat kankaat, eli jos tarvitsee vaikka fantasiaan tai muuhun tarvitsee tätä pöytäliinojen, täältä löytyy tosi hyvin. Sitten on punaiset ja oranssit kankaat, täältä löytyy kaikenlaisia, kaiken värisiä, mitä haluaa sitten käyttää. Siniset kankaat, ihan perus pöytäliinoja tai muuta, jos haluaa koristella. Harmaat pitkulaiset, nämä on tämmöistä vähän pellavan tapasta. Ja niitä on tosi monta, eli pystyy taas tekemään vaikka luolan yhdestä huoneesta. Sitten on harsoja. Tuolla ylhäällä on sitten istuinalustoja, erilaisia mattoja. Jos haluaa vaikka tehdä hienon istumaringin metsään, niin noita voi sitten käyttää siinä. Sitten tässä toisessa hyllyssä tuolla on kolmijalkalyhtyjä, öljylyhtyjä, peruslyhtyjä, eli jos tarvitsee tunnelmaa, niin on ihan semmoisia, millä laitetaan oikea kynttilä sisälle, niitä on muutama. Sitten tässä meillä on lastenrata, boksit ja näissä on kaikenlaista mielenkiintoista sisällä. Eli jos tarvii lastenrataan erilaisia pisteitä, ei tarvitse siis olla lastenrata, mutta joka tapauksessa erilaisia juttuja. Täällä on erilaisia pussukoita, jos tarvitsee jotain keräillä matkan varrella tai muuta vastaavaa. Heittorenkaita, jos tarvitsee tarkkuusheittoon. Sitten on meillä valkoisia pöytäliinoja, eri kokoisia. Tämän, jos haluaa vaikka juhliinsa, niin täältä sitten löytyy erilaisia. Nämä on hyvin, hyvin monta näitä. Sitten on tämmöinen jännä laatikko, ja tämä on aika mielenkiintoinen, sillä täältä löytyy jänniä asioita. Esimerkiksi leirisuihkua, tämmöistä hienoa patsasta, oi että, petankki löytyy sieltä, jos tarvitsee johonkin. Sitten täällä on vanhoja kirjoja, voi siis joko lukemiseen tai proppaamiseen tai mihin tahansa käyttää niitä. Ja sitten täällä on erilaisia köysiä, naruja. Sitten meitä löytyy täällä messumattoa, jos tarvitsee punaisen maton, tekee Oscar Larpin, niin täältä kuule löytyy. Sen lisäksi meillä löytyy pullon korkkeja, erityisesti Postapo valuutaksi. Ja sitten on myös WC, eli jos olette ihan metässä ja ette halua puskapissalle, niin WC:kin löytyy. Tervetuloa meidän tarkimmin vartioidulle osastolle. Onhan kulkuluvat kunnossa. Täältä löytyy meidän kaikki aseet, asevarasto. Ja täältä löytyy esimerkiksi tällaisia hienoja megapofferilekoja. Löytyy lateksinen palokirves. Löytyy softiaseita. Vesipyssyjä vähän tykimmässä muodossa. Nerfejä laatikollinen. Sitten täältä löytyy muutamat petsarit, eli taisteluliivit. En ota niitä pois, koska hylly räjähtää, mutta siellä on hyviä taisteluliivejä. Ja sitten löytyy koneasut Odysseus LARPista tutut. Niitä oli joku noin 10 kappaletta. Niihin kuuluu kypärä, suojuksia ja muuta hauskaa. Ja sitten täytyy olla vaan mustat asut päällä, niin sitten niistä tulee valmiita semmoisia terminaattoreita. Terminaattori NPC-lauma. Meiltä löytyy jonkun verran tällaisia retkeilyvarusteita. Nämä on ihan hyviä, jos joku pelaaja vaikka unohtaa makuupussinsa kotiin ja on tulossa koko viikonlopun kestävä larppi metsässä tammikuussa, niin pelinjohto voi huokaista helpoituksesta, jos heillä on tarjota yksi makuupussi lisää. On retkipatjoja, puisia laatikoita, mitä saa tuunailla ihan miten lystää. Sitten löytyy Postapo-lääkinnälle ihan oma laatikkonsa. Sieltä löytyy monenlaista kippoa ja kuppia ja hyviä lääkkeitä täältä näin. Ja sitten löytyy tämmöistä koeputkitelinettä vähän ruosteisemmassa kunnossa, mitä tuolta peruspuolelta löytyy. Täällä on lisää postapolääkintää, tämmöistä hyvää sideharsoa ja kaikkea tällaista. Sen näköistä, mitä et oikeasti haluaisi käyttää, kun saisit niistä 7 syöpää ihan varmasti. Ja muinaisia sairaskuljetuskortteja on aina hyvä olla mukana toki. Armeijan asuja löytyy, perus tällaisia vihreitä kurkkusalaattikuvioisia, oikein nättejä. Suojuksia, monenlaisia, isolaatikollinen, satunnaisia. Niillä saa hyvin NPC-lauman taas vaatetettua.
Ja tietysti, mitäs olisikaan mikään sota- tai postapojuttu ilman kaasunaamareita, niitä löytyy laatikollinen. Oikein herkullisia mehukkaita, varsinkin näin helteillä. Sitten löytyy armeijalaukkuja, monenlaisia. About tämän näköisiä, pikkasen erilaisia, iso laatikollinen, jokaiselle pelaajalle oma kiva laukku siitä. Sitten on säteilysuoja-asioita. Nämä on semmosia hopeisia, vähän kuin semmonen sadetakki ja sitten housut ja sitten tämmösiä tosi käteviä kumihanskoja. Jonkun verran löytyy lisää sitten tätä lateksiosastoa täältä. Ja tästä vielä kaksi tämmöistä tosi hyvää työnykkelin tämmöistä raksalaatikkoa. Ja näähän on onneksi valmiiksi varusteltujakin. Sen kun heität tämän avaruusaluksen nurkkaan ja siinä on mekaanikoilla kivaa pelata tämmöisen kanssa. Tervetuloa tänne keittiön puolelle. Tästä heti ensimmäisenä löytyy tämmönen hyllykkö, jossa heti ensimmäisenä tässä on tämmösiä GN-vuokia, jos tekee itse ruokaa larpissa ja haluaa viedä sen sinne metsän keskelle, niin näistä on hyvä, näihin on hyvä tehdä. Sitten meitä löytyy vesikannuja tai mehukannuja, ihan kuinka vaan. Tulee takana on EA-päkki, niitä on kaksi kappaletta, eli jos tarvitsee, niin niitä sitten saa lainata. Täällä on myös sammutuspeite, jos tarvitsee, niin sitä voi käyttää hyvin ja kannattaakin olla mukana. Sitten täällä on raksaboksi. Siellä on erilaisia juttuja, millä voi laittaa asioita kiinni eri paikkoihin. Sitten on keskiaikakeittiö, eli jos haluatte keskiaikaista ruoanlaittovälineistöä ja muuta. Täällä on valuraatapannua ja muuta vastaavaa puisia juttuja. Ei ole muovijuttuja ollenkaan. Sitten täältä löytyy metalliastiat, eli ne on täysin metallijuttuja. On tämmösiä hienoja lautasia ja tarjottimia ja kuppeja ja kappeja. Sitten on puuastiat, eli jos haluaa vähän fantsumpaan tai muuhun puuastioita. Näitä on siis paljon enemmänkin ja erilaisia. Sitten tuota löytyy meidän hienot vesikanisterit, eli niitä on tämmösiä muodossaan pysyviä kolme kappaletta ja sitten tommosia pieneen tilaan mahtuvia erittäin hyviä. Sitten on tämmönen tynnyri, joka oikeasti sinne voi laittaa vettä tai muuta. Se pitää kyllä turvottaa aina etukäteen ennen kuin sinne laittaa mitään juotavaa. Sitten mennään tänne meidän kulmakaapistoon. Ja täältä löytyy meidän lautaset. Siinä on semmosia vähän fantsulautasia, saviastioita. Ne on tosi painavia. Ja sitten on valkoisia lautasia, jotka menee sitten ihan perussyömiseen. Sitten siellä ylähyllyllä on erilaisia pulloja ja kannuja, joita sitten voi käyttää erilaisissa jutuissa. Siellä on myös kahvinkeitin, eli mokkamasteri, jos haluaa johonkin NPC-tilaan tai muuhun vastaavaan, niin sitä voi sitten vuokrata. Siellä on myös ihan takana on semmosia savipulloja, johon jos haluaa vaikka mehua tai muuta, niin sekin onnistuu. Täällä yläkulmakaapissa on sitten astioita, savisia nimenomaan, keramiikkaa. Eli hyvin paljon erilaisia kippoja, kuppoja, tämmösiä pieniä tarjoilukulhoja, mutta sitten myös erilaisia mukeja, on pieniä, tämmösiä söpöjä pieniä ja sitten on ihan tämmösiä kolpakoita. Nämä on kaikki vähän erilaisia. Jokaiselle löytyy kyllä hyvä kuppi. Sitten jos haluaa tämmöistä vähän elitistipuolta, niin täältä ylhäältä löytyy meillä erilaisia lautasia, eli tämmöisiä vähän fiinimpiä lautasia ja mukeja, jos haluaa teekutsu pitää, niin se on aika hyvä. Ja sitten on muutama lasijuttu siellä vielä. Sitten mennään tästä näihin laatikoihin ja täällä on meidän aterimet, eli jos tarvii haarukkaa veistä, sun muuta kyllä näitä about 10 hengille ainakin löytyy hyvin, että voi täältä vuokrata. Täällä on sitten muutama otin ja kihveli ja kahveli vielä sitten siihen mukaan. Sitten meillä on täällä sivukaapissa on tämmösiä termareita, eli sieltä löytyy 9 litran kahvitermari. Toki voi vettäkin siihen laittaa, eli tää on erittäin hyvä, on hyvin monen pelaajan kahvit mahtuu siihen, eli kahvihammasta jos kolottaa, niin heti voi siitä sitten kaataa. Taikatyttötransformaatio! Hei, sinä siinä! Nyt kerron teille
Penapäkistä. Tunnetaan myös nimellä Penaboksi. Ja Pena-nimihän tulee siitä, että todarien lokossa on yksi sarvispena. Niin tämä on sitten hänen tämmöinen joka LARPin järjestäjän käytännön boksi, missä on suurin piirtein kaikki, mitä LARPin järjestäjä tai LARPaaja voi LARPissa jossain vaiheessa tarvita. Silloin kun se tulee sinne offitilaan ja kysyy, että hei, onks teillä, niin se löytyy tästä. Ja tämä on myös vuokrattavissa täältä lavastenvarastoportaalilta. Ylimmästä laatikosta meiltä löytyy terveyteen liittyvää tavaraa. Löytyy pari kylmäpakkausta. Täältä löytyy hyvin moneen pieneen ikävään vaivaan kaiken maailman lääkettä ja muuta. Löytyy laastareita, löytyy kuukautissiteitä, huulirasvaa, deodoranttia, joltain jäi hammasharja kotiin. Eipä se mitään täältä löytyy. Ei saa unta, koska kaveri kuorsaa. Täällä on korvatulppia. Täällä on kaikkea mahdollista. Tokasta laatikosta löytyy elektroniikka, että random. Eli toisin sanoen elektroniikka ja kaikki se, mikä ei mahtunut mihinkään muuhun laatikkoon. Jotenka täällä on hyttysmyrkkyä, aurinkorasvaa, sitten tällaisia peruskasvomaskeja, sukkia. Aina tulee joku, joka on silleen, että mä juoksin suohon ja sitten mun sukat kastu. Mitä mä nyt teen? Mulla on kurjaa, niin sulla on tarjota sille tästä kuule kuivat sukat. Sitten täällä on paristoja, täällä on taskulamppu, tulitikkuja, latureita erilaisille puhelimille. Sitten täällä on lukkoja ja avaimia. Jollain tulee aina kesken LARPin hyvä idea, että halutaan tehdä joku eeppinen lisäjuoni, että oisko lukko ja avain. No kuule, oishan täällä. Ja sitten täällä vielä pari ponnaria, koska niitäkin aina joku kaipaa, kun tuleekin tukka silmille. Sitten on raksa ja korjaus, ja täältä löytyy kaikkea, millä saa propit, lavasteet ja muut uudelleen kasaan. Täällä on oikein hyviä nippusiteitä, löytyy maalarin teippiä, sähköteippiä monessa eri värissä, jesari. Täällä on ruuveja ja nauloja. Täällä on jopa ruuvimeisseli. Vasaraa ei sattuneesta syystä ole, mutta sä voit käyttää kiveä tai jotain muuta hauskaa. Aina löytyy jotain soveltavia asioita. Työhanskat löytyy. Sitten täällä on tämmöisiä akryylimaaleja. Jos pitää nopeasti alkaa tekemään jotain kylttiä tai jotain, niin tässä olepas hyvä ja tee. Sitä varten löytyy totta kai myös siveltimiä. Sitten kuumaliima. Propit menikin rikki. Ei hätää, täältä löytyy kuumaliimaa. Ja tietysti ompelutarvikkeet. Sitten on vähän tällaisia värikoodattavia nippusiteitä, jos tarvii jotain semmosia. Ja sitten vielä tämmönen eyelineri, millä voi tehdä nopeasti jotain merkintöjä. Pitikin tehdä joku jengitatska tai jotain koko porukalle. Kenellä on eyelineri? No kuule, Penalla on. Ja sitten uusin hankinta, joka ihan vähän aikaa sitten lisättiin tänne. On tämmönen hieno monitoimityökalu, ja mä en edes muista mitä kaikkea hienoa täältä löytyy, mutta täällä on kaikkea tongeista, linkkuveitsejä ja kynsiviilaa löytyy ja mitä nyt tämmöisissä hienoissa monitoimityökaluasioissa ikinä onkaan. Sitten on vielä toimistoboksi viimeisenä. Ja täältä löytyy sitten kaikkea semmoista, että kun keksitte yhtäkkiä, että täytyykin näille NPC:ille, jotka tulee nyt paikalle, kuka ei tiedä, keitä ne edes on, niin niille täytyy saada nimilaput. Niin täällä on sitten tällaiset nimilappu, tämmöiset. Siellä on tollainen klipsu ja sitten saa tonne nimen sisään. Niitä on tässä varmaan semmoinen kymmenisen kappaletta. Ja sitten on hakaneuloja, niitä aina jengi tarvitsee. Kumilenksuja. Sitten on tämmöistä perusläpinäkyvää teippiä. Saippuakuplia on aina hyvä olla. Sitten täällä on paljon tusseja, kyniä, monen sorttista paksua, mustaa tussia, permanenttitussia. Sitten on klemmareita, nastoja, viivotin. Sitten on kaiken maailman paperiasioita. Täältä löytyy ihan perus A4 pohjalta. Vähän erikoisempana täältä löytyy valmiita peliohjelappusia. Eli näissä on sitten lukee peliohje. Menee ehkä Fantsu-LARPiin parhaiten, mutta eipä se nyt haittaa, jos jossain muussakin LARPissa käyttää. Sitten tämmöisiä muistilappuja, joissa on liimapinta. Pienen pieniä kirjekuoria. Näihin on sitten hyvä sujauttaa joku salainen viesti ja antaa pelaajalle.
Ja sitten on itse asiassa isompia kirjekuoria isommille peliohjeille. Ja sitten on ihan tämmöistä peruspaperia, mihin sitten kirjoitella niitä peliohjeita tai lappuja seinille tai ihan mitä tahansa. No niin, tässä oli tämä nerokas penaboksi. Ja me kuullaan tosi mieluusti, jos sulle tulee ideoita, että mitä täällä vielä voisi olla. Mitä olet itse joskus kaivannut tai joku muu on kaivannut larppiin. Jotain niin pientä, että se menisi tähän meidän penaboksiin. Lavastevarastoportaalin vasta 5-vuotiseen historiaan liittyy paljon jännittäviä tapahtumia. Ennen kuin pääsemme edes synnyin hetkeen, palataan sitäkin kauemmas LARP-latoon. LARP-lato syntyi ajan ja paikan tuolla puolen, kun LARPin järjestäjille alkoi kerääntyä proppeja koteihin ja ne piti saada jonnekin. Oikeasti emme ole edes tästä varmoja, mutta varmistakaamme sen myöhemmin historiankirjoja varten. Vuonna 2015 Suomi LARP-ryhmään Facebookissa LARP-ladon vartija ilmoitti, että on mahdollisuus ladon menevän alta omistajansa lokaatiovaihdoksen vuoksi. Tämä kohahdutti jo LARP-kansaa, jotka huolissaan kyselivät, minne lavasteet ja asut sitten menevät. Kukaan ei tiennyt. Ladollinen tavaraa on, no, ladollinen tavaraa. Se ei mene Hildan häkkivarastoon eikä Kurmelin kesämökin vintille. Hypätään tästä kevääseen 2016. Todellisuuspakolaiset ry on muodostunut Hämeenlinnan galaksissa. Historiallinen linna ja iltaisin autioituvat apokalyptiset kadut ovat houkutelleet paikalle larppaajia, jotka ovat turvaa löytääkseen muodostaneet yhteisön. LARP-ladolta saapuu heikko signaali, joka kertoo vartioiden turhautuneen työhönsä ja haluavansa tavarat nurkistaan pois kesään mennessä. Todarit aluilleen potkaissut ylikellotettu tekoäly vastaanottaa viestin ja saa siitä hyvän idean pelastaa koko varasto Hämeenlinnaan todarien huomaan. Yhdistystyössä kokematon ryhmä alkaa kiivaan selvitystyön. Apurahoja, tukea harrastusryhmille, varastotiloja hyväntahtoisilta ihmisiltä. Mitään näistä ei löydy Hämeenlinnan karusta galaksista. Tekoäly päivitetään ja muu ryhmästä päättää, että tämä oli tässä. Viestejä on lähetetty jo lukemattomia, paikkaa etsitty pari kuukautta. Kukaan ei vastaanota viestejä tai välitä niistä. Kun tekoäly uudelleen käynnistyy, se huutaa, hold! Se ei ole vielä valmis luovuttamaan. Ihan sama, jos meillä ei ole paikkaa. Me ollaan luvattu auttaa ainakin tyhjentämään se, ja sen me teemme. Loppu on tulevaisuuden meidän ongelma, sanoi hän kaikessa pikselisyydessään. Tekoäly opiskelee nopeasti joukkorahoituksen perusteet ja luo yhdessä todarien kanssa kampanjan. 1000 euroa tarvittaisiin roskalavaan, sillä tiedustelureissu paikan päälle osoitti tilanteen olevan hälyttävä. Kimpparahoituskampanjaa jaetaan somessa ja larppaajien kesken, mutta todarien ollessa sekä uusi yhdistys että suhteellisen uusia larppirintamalla pelättiin eri elämänmuotojen ohittavan heidät vain olankohautuksella. Sitkeällä spämmäämisellä saatiin kerättyä rahat lopulta. Sukkulallinen todareita lähti taistoonsa kohti LARP-latoa. He viettivät siellä monta päivää käyden läpi hyllyrivillisiä laatikoita, hiirien nakertamia kankaita, homeisia vaatteita, lintujen kakkimia kippoja ja vuorellisen Ikea-kasseja täynnä läpikäymätöntä lahjoitustavaraa. Arkeologisissa kaivauksissa paljastui monenlaista muinaisista teknologiasta koskettaviin ihmiskohtaloihin. Vaikeita päätöksiä tehtiin sen suhteen, mitä säästetään ja mitä ei. Lopulta kaikki oli valmiina ja tavarat kuljetettiin useassa kuormassa, osa raivaustyöntekijöiden kotiin, osa varastoon yhden tiimiläisen työpaikkaan, josta saatiin hetkellisesti käyttöön tila. Alkoi armoton pesu ja puunaus. Kaikki tavara oli ollut sääolosuhteiden armoilla ja kaipasi pesua. Tehtiin diili 2-4 pesulan kanssa. Saatiin alennusta pesukerroista mainostusta vastaan. Vietimme kokonaisen päivän aamusta iltaan pyykäten kaikkia varaston kankaita, mattoja ja tekstiilejä 5 eri pesukoneen voimin. Viimeisillä joukkorahoituksen rahoilla hankittiin laatikoita ja hyllyjä, jotta voisimme alkaa katsoa tavaraa tarkemmin läpi ja lajitella niitä laatikoihin. Lavastevarastoportaali oli syntynyt. Muutamaa kuukautta myöhemmin kävi selväksi, että sisäilmaongelmien vuoksi varastotilaa työpaikalla alettaisiin ajaa alas. Elettiin vuotta 2017 ja varasto oli ollut olemassa joitakin kuukausia. Kellekään ei kerrottu, mitä tilassa oikein oli vialla, mutta ilmeisesti jokin vihamielinen alien oli ottanut sen itiöillään niin pahasti haltuun, että ainoa keino oli hylätä koko paikka ja sulkea se lopullisesti.
Paikalle tuli työpaikan kustantama roskalava, johon heitettiin jälleen iso kasa tavaraa. Lähes kaikki huokoinen materiaali jouduttiin hävittämään, koska niissä saattoi hautua alienin itiöitä. Onneksi suurin osa oli sijoitettuna muualle. Samalla kun talo tyhjeni, saatiin kätevästi tilaa käydä varaston tavaraa läpi ja sitä siirrettiin portaalin vartioiden kotiin. Vuokraustoimintaa oli ollut niin vähän, että toivoakaan omista tiloista ei vielä ollut. Vuosi 2018. Portaalin vartijat elivät varastohyllyjen keskellä. Olohuone oli yhtä varastoa, askarteluhuone läpitunkematonta joutomaata. Kellään ei ollut kivaa. En voi levittää siipiäni. Silti missään vaiheessa luovuttaminen ei ollut vaihtoehto. Lavasteista ja asuista oli jatkuvasti hyötyä todarien järjestäessä lähes yhden elävöitystapahtuman tai larpin joka kuukausi. Mielenkiintoa ja kyselyä tuli muiltakin tahoilta ja silloin tällöin joku tuli lainaamaan tavaroita. Todarit saivat suhteella tässä välissä pienen varastotilan, joka auttoi tilanteeseen hieman. Tila oli kuitenkin vain 14 neliömetriä, sinne pääsi vain toisen tilan aukioloaikoina ennakkosopimuksesta ja pihalla tuskin mahtui auto kääntymään. Tila oli käytössä alle vuoden, kun sekin pyydettiin takaisin käyttöön omistavan tahon toimesta ja portaalin vartioilla alkoi mennä hermot kotinsa sotkuun. Päätettiin järjestää toinen joukkorahoituskampanja vuokratilojen saamiseksi ja muuton kustannuksiin. Joukkorahoituskampanja onnistui jälleen juuri ja juuri. Edullisia varastotiloja alettiin etsiä ja kaikki budjettiin sopivat tuntuivat olevan toivottoman pieniä. Lopulta vuokratilat löytyivät Hämeenlinnan Perttulasta, lähes 34 valoisaa tilaa kulttuurihistoriallisessa kohteessa, joka on toiminut muun muassa tylsämielisten oppilaitoksena ja sota-ajan sairaalana. Toisesta joukkorahoituksesta on annettava vinkki kaikille, jotka koskaan aikovat tehdä joukkorahoitusta. Tässä kohtaa me mokattiin. Jos pyydät palkintoja ulkopuolisilta, pyydä ne valmiiksi etukäteen. Se pakottaa merkitsemään rahoitukseen, kuinka monta mitäkin palkintoa on, mutta sinulla ainakin on ne tuotteet. Meillä kaksi tuotetta jäi kokonaan saamatta, vaikka pyysimme niitä tekijöiltä säännöllisesti seuraavan vuoden ajan. Sen jälkeen emme enää kehdanneet. Tämä on synkkä lommo portaalin historiassa. Ei ammattimaisten tekijöiden moka. Ja tämä tässä on julkinen anteeksipyyntö kaikille, jotka eivät koskaan saaneet näitä palkintojaan. Me saimme tästä arvokkaan oppitunnin ja portaali onneksi mahdollisuuden jatkaa eteenpäin. Tila antoi mahdollisuuden käydä tavaraa läpi yhä tarkemmin. Laatikot saatiin hyllyihin ja varastoon järjestys. Portaalin vartijat kotiinsa rauhan. Tila oli maan tasalla ja siitä oli helppo lastata tavaraa autoon. Joitakin huonoja puolia alkoi kuitenkin tulla ilmi. Esimerkiksi se, että huoneen toinen osa vuokrattiin mopoharrastajille, jotka olivat oikein mukavia, mutta jatkuva bensan katku tilassa sen sijaan ei. Myös sivuhuoneen jumittunut patteri, joka teki huoneesta saunan, sekä katossa savuamaan ja kipinöimään alkanut kattovalaisin, joille omistaja ei tehnyt kuukausiin mitään, alkoivat olla vähän liikaa. Keväällä 2022 todariaktiivia olivat perustamassa elämysyritystä. Toisen ollessa portaalin ylin tekoäly, joka on vaalinut portaalin kasvua ja kehitystä pienestä varastonpoikasesta lähtien, tuntui vain järkevältä ottaa varasto ja toimitilat saman katon alle, jotta vuokrakustannuksia voisi jakaa. Uusi tila löytyi pitkän etsinnän jälkeen. Vuokra tulisi nousemaan 140-150, mutta se olisi kannattavaa. Käytössä olisi tuplasti enemmän tilaa, lisäksi runsaasti pöytätilaa esitellä ja kuvata tavaroita, peilejä vaatteiden sovitteluun ja uutena luksuksena vesipiste, joten astiat saataisiin tiskattua ensimmäistä kertaa portaalin historian aikana, paitsi että sitten iski pandemia. Portaalin kannalta pandemia oli hyvä ja huono juttu. Hyvä juttu oli se, että pystyimme muuttamaan rauhassa. Larppeja eikä tapahtumia ollut. Todarit eivät järjestäneet mitään. Ihmisillä oli aikaa. Paitsi että kokoontumisia rajoitettiin 5 ihmiseen ja yhteiskunta pysähtyi. Kävimme pienissä porukoissa lajittelemassa portaalin tavaraa niihin, jotka muuttaisivat uuteen paikkaan ja niihin, jotka heitettäisiin tässä kohtaa pois. Portaali oli saanut vuosien varrella runsaasti lahjoituksia eri larpeista, joten huonompaa tavaraa voitiin heittää ilmalukosta pihalle. Tavaraa käytiin läpi lähes viikon ajan ennen kuin sitä alettiin edes lastata rahtiavaruusalukseen. Saman aikaan toisaalla uusia tiloja puunattiin katosta lattiaan, seiniä maalattiin ja valmisteltiin teleporttausoperaatiota. Samalla ylin tekoäly asetti määräyksen,
että kaikki portaalin esineet oli asetettava kuvattavaksi ja investoitavaksi saapuessaan uuteen intergalaktiseen lainauskeskukseen. Luotiin järjestelmä, jolla saatiin otettua 2 viikon ajan turvallisesti maksimimäärä osallistuja ensin remontoimaan tiloja ja sen jälkeen listaamaan esineitä toivoen, että pandemia ei leviäisi käsiin. Loppujen lopuksi meni lähes kuukausi, että kaikki oli valmiina. Yritys avasi ovensa ja portaalin ylijäämätavaraa myytiin siellä pois. Portaali on asunut nyt vuoden uusissa tiloissaan ja ne ovat täydelliset. Tavara on käyty edelleen läpi, valikoimaa selkeytetty ja uutta tavaraa tullut sisään. Portaali maksaa yritykselle tilavuokraa ja yritys vuokraa portaalilta tavaraa omiin tapahtumiinsa. Tämä symbioosi on pitänyt portaalin pinnalla pandemiasta huolimatta. Tällä hetkellä portaalilla on meneillään kulissien takana paljon. Suuri ja mahtava Faarisen Juho on luomassa portaalille lainaussysteemiä verkkoon, jonne tulee jokaisesta esineestä kuva ja kuvaus sekä mahdollisuus koota niitä ostoskoriin. Fallout Finland LARPin budjetin turvin päivitetään muun muassa EA-päkit ja maskipakki pandemian jäljiltä taas käyttökuntoon. Todarien keskiaikaharrastajat ovat koonneet bordelle keskiaikakeittiötä ja kesän jälkeen sieltä löytyy näillä näkymin myös kokonainen keskiaikainen tulisija. Taloudellisesti portaali on tällä hetkellä todella kovilla ja sen vuoksi ylin tekoäly potkaisi käyntiin monta vuotta haaveilun Patreonin, jonka kautta on mahdollisuus alkaa portaalille kuukausirahoittajaksi niinkin vähällä summalla kuin 3 euroa. Näillä rahoilla pyritään aluksi vakaamaan portaalin taloutta ja sen jälkeen monipuolistamaan valikoimaa toiveiden mukaan. Loppuvuosi lupaa yhtä seikkailua avaruusmyrskyssä, sillä sekä portaalin että yrityksen tulevaisuus on sankan tähtisumun peittämä ja molemmat vaikuttavat toisiinsa. Loppuvuodesta näemme, onko aika ryhtyä taas uuteen taistoon portaalin puolesta, mutta se ei ole meille uutta. Joten järjestäkää larppeja ja tulkaa vuokraamaan portaalilta tavaraa. Liittykää Patreonin kuukausilahjoittajien joukkoon tai jakakaa portaalin sanomaa eteenpäin. Pitäkää ylin tekoäly kiireisenä, jotta se ei aloita maailmanvalloitusyritystään. Se kun on toisinaan hieman suuruuden hullu, herkästi innostuva ja...
kun kävitte täällä kiertokäynnillä lavastevarastoportaalilla. Oli oikein ilo saada teidät vieraaksemme tänään. Ja jos haluatte vuokrata jotain tai tulla muuten vaan katsomaan, niin olkaa yhteydessä Todellisuuspakolaiset ry:hyn, niin sieltä sitten saa meidät kiinni. Todellisuuspakolaiset ry:n löydätte Instagramista, Facebookista. Meillä on myös nettisivut. Ja sitten voitte laittaa suoraan myös vain sähköpostia tulemaan. Nähdään larpeissa ja muualla. Moi moi!